Sukellamme tämän syksyn suurimpaan autonäyttelyyn. Syyskuun lopulla avoinna ollut Frankfurtin autonäyttely tarjosi paljon nähtävää sekä naisille että miehille. Isäntänämme on tekniikan maailman autotoimituksen päällikkö Martti Merilinna. Tämä Frankfurtin kansainvälinen autonäyttely on eräs maailman suurimmista autonäyttelyistä, ellei sitten peräti suurin. Tämä on paikka, missä autoteollisuus, autoista kirjoittavat lehtimiehet ja autoja ostava suuri yleisö kohtaavat toisensa. Koko autoileva maailma on fokusoitunut tähän pisteeseen tällä hetkellä. Autotehtaiden tarkoituksena on tietenkin esitellä automallejaan tässä tilaisuudessa. Sen lisäksi täällä yleensä esitellään uutuuksia. Ne tulevat hyvin yleisön tietouteen tätä kautta. Ja eräs mielenkiintoinen aihepiiri ovat nämä prototyypit ja autotutkielmat, joista tässä taustallani on tämä Alfa Romeon SZ-malli. Tällaisten autojen esitteleminen on eräänlaista tutkimustyötä. Autotehtaat mittaavat yleisön ja lehdistön reaktioita näihin ideoihin, joita he tällaisten prototyyppien avulla esittävät. Volkswagenin mielestä auto näyttää ensi vuosituhannella tällaiselta. Paljon lasipintaa, virtaviivainen muoto ja pellin alla huipputaloudellinen suorasuihkutusmoottori. Tässä tapauksessa se käy bensiinillä. Avomallinen Audi, vaikka onkin prototyyppi, näyttää jo sarjatuotanto valmiilta. En ihmettelisi, jos tämä auto nähdään pian liikenteessä. Toyota on tässä kokeilumallissaan kehittänyt muodon, jota on vaikea kehua kauniiksi. Hätkähdyttävä se kyllä on. Porschen tutkielma tuntee nimen Carrera Panamericana. Joistakin kulmista katsottuna auto on hirviö, joistakin taas kaunis, jopa vauhdikas. Se on muuten tehty Ferdinand Porschen 80-vuotispäivien kunniaksi. Autoa ei ole tarkoitus ottaa tuotantoon. Renaultin tulevaisuus tutkailee viisaaseen tilankäyttöön ja mukavaan matkantekoon. Kääntyvät istuimet ja liukuvat ovet eivät ole toki uusia keksintöjä, mutta monessa suhteessa käyttökelpoisia. Ford tarjosi paitsi polkupyöriä lehtiväen liikkumatarpeisiin, myös muutaman näyttävän prototyypin. Näistä kaunein oli ehdottomasti Kian studion luomus nimeltään Via. Sulavan virtaviivainen linja näkyy Nissanin kokeilumallissa nimeltään UVX. Tällainen auto tulee tuskin koskaan tuotantoon, mutta näyttelyssä se vetää vuoden varmasti katsojien mielenkiintoa puoleensa. Valkoinen nahka on epäkäytännöllinen sisustusmateriaali ja sen vuoksi sitä käytetään ani harvoin. Tässä tapauksessa lopputulos on kuitenkin häkellyttävän tyylikäs. Yleensä autotehtaat eivät tällaisessa näyttelyssä esittele mitään huippuutuuksia. Tällä kertaa Frankfurtissa Honda tekee poikkeuksen. Se esittää uuden Accord-mallistonsa, joka on erittäin tärkeä malli tälle tehtaalle. Honda on aikaisemminkin käyttänyt autonäyttelyjä hyväkseen uutuuksinsa esittelyssä. Muistuu mieleen esimerkiksi edellinen Civic-mallisto, joka niin ikään esiteltiin maailmalle Frankfurtissa. Peitteiden alta paljastunut Accord näyttää lähes samalta kuin edeltäjänsä, mutta auto on todellisuudessa uusi sekä päältä että sisältä. Se on aikaisempaa suurempi ja tehdas ilmoittaa, että sen alusta on parannettu.
Mazdan 323-mallisto on juuri uusiutunut. Sarjan huipulta löytyy tämä tumma kaunotar 323 GT. Alustan toimintaa on tietenkin mukavampi tarkastella auton päältä kuin sen alta. Tällaiset havainnolliset mallit ovat hyvin opettavaisia. Mazdan maahantuojan Haka-auto Oyn toimitusjohtaja Mikko Longström näyttäytyi tyytyväisenä merkkinsä osastolla. Eikä ihme, muutamaa päivää myöhemmin kävi ilmi, että hän oli siirtynyt myös johtamansa liikkeen omistajaksi. Autot eivät olleet ainoita paikalla olleita kaunottaria. Mukana oli myös missejä, kuten niin usein autonäyttelyissä. Mitsubishi Lancer-mallistoon on tullut odotettu lisäys. Tämä monikäyttöinen hatchback täyttää aukon Coltin ja Lancerin porrasperäisen vaihtoehdon välillä. Eräs tämän näyttelyn merkittävimmistä uutuuksista on uusi Fiat Uno. Kuten pystytte havaitsemaan, malli ei ole ulkonaisesti paljoakaan muuttunut. Se johtuu taas siitä, että sen edeltäjäkin on vielä myynyt maailmalla erittäin hyvin ja tehdas ei ole halunnut tehdä dramaattista muutosta auton ulkonäköön. Kyseessä ei ole osittain ostettava auto, vaan havainnollinen poikkileikkaus uudesta Unosta. Autotekniikkaa ymmärtäville hyvin mielenkiintoista katsottavaa. Maailman ensiesittelyyn oli tuotu uusi Suzuki Swift. Nyt auto on saanut peräänsä tavaratilan, mikä tekee siitä perheautona käyttökelpoisemman. Uutuudet ovat tietenkin autonäyttelyn suola. Se näkyy vaikkapa kuvaajien tyylinäytteistä. Jos aiemmin nähty Toyotan prototyyppi oli lähinnä ruma, niin samaa ei voi sanoa uudesta Celicasta. Se on mielestäni eräs kauneimmista autoista. Sen saa sekä etu- että nelivetoisena, ja rallitallin toivomuksestaan pellin alle sijoitettu entistä tehokkaampi moottori. Strategiset arvot ovat 204 hevosvoimaa ja 230 kilometriä tunnissa. Klassisen puhdaslinjainen Mercedes-Benz SL on suosiossa ympäri maailmaa. Suomeenkin näitä sulavalinjaisia autoja on tulossa useita kymmeniä, kunhan tehdas vain ehtii niitä tehdä. Auto on todella kallis, mutta silti sen kysyntä on kova. Autonäyttely ilman Ferraria olisi kuin pilvinen päivä. Italialaistehtaan uusin malli on 348. Vaikka se on hyvin epäkäytännöllinen ja vielä paljon kalliimpi kuin edellä nähty Mercedes-Benz, sen ostajat joutuvat odottamaan sitä 4 vuotta. Ylellisen urheiluautojen sarjaa täydentää myös uusi BMW 850. Tehoa on hieman vähemmän kuin edellä Ferrarissa ja mukavuutta paljon enemmän. Tarvittaessa tällä autolla voi taivaltaa saksalaista autobaanaa 250 kilometriä tunnissa. Volvo on ollut aina edelläkävijä turvallisuudessa. Tätä korostaakseen se oli tuonut paikalle elävät testinuket, viittaus siihen, että muuta merkittävää ei tällä kertaa ollutkaan esittää. Suomessa Volvon myyntiverkko on juuri alkanut myydä Renault-autoja. Keskikokoluokan Renault 19 on jo viime kevään uutuus, mutta meillä sen myynti on vasta nyt alkanut. Saabin vanha rallikettu Erik Carson on aina paikalla, kun automaailmassa tapahtuu. Tällä kertaa Saabin tärkein uutuus oli 2,3-litrainen ja 16-venttiilinen moottori. Cabriolet on jo vanha tuttavuus, mutta kannattaa muistaa, että se on tehty ja osittain myös suunniteltu Suomessa.
Ranskalainen PSA-yhtymä on tuonut markkinoille 2 uutuutta lähes yhtä aikaan ja vieläpä kilpailuetäisyydelle toisistaan. Ne ovat tietenkin Peugeot 605 ja Citroën XM. Molemmat ovat isoja autoja, etuvetoisia ja luonnollisesti mukavia kulkuneuvoja ja hieman erilaisella tekniikalla toteutettuja. Ulkonäössä on kuitenkin ratkaiseva ero. Kumman eduksi, se jää jokaiselle makuasiaksi. Jos siinä lukee se turbo, niin ota siihen sitten kiinni. Jaguarin perinteeseen ei kuulu tiheästi toistuvat muutokset. Tällä kertaa sillä on kuitenkin esittää uusi alumiinirakenteinen kuutoskone, joka lukeutuu ehdottomasti automaailman hienoimpiin. Tämä tähti ei ole Mersun nokalla. Se kuuluu Chrysler Voyageriin, amerikkalaiseen näkemykseen niin sanotusta tila-autosta. Jenkkien viimeisin yritys valloittaa euromarkkinat on Chrysler Saratoga. Konepelin alla sykkii japanilainen Mitsubishin moottori, mikä kuvastaa hyvin ajan henkeä. Discovery on upouusi ylellinen maasturi, joka tulee nykyisten Land Rover ja Range Rover mallien ohella täydentämään englantilaismaasturien valikoimaa. Maasturien kantaisä on amerikkalainen Jeep, suomalaisittain Jeeppi. Se aloitti maasturivillityksen maailmassa jo yli 40 vuotta sitten. Daihatsu Plus on tuttu jo muutaman kuukauden takaa. Maailman ensiesittelyn sai sen sijaan se nelivetoinen malli, jossa nelivetoisuus on toteutettu viskotekniikalla. Maailmassa ei ole kovin montaa automerkkiä, joka ei olisi Suomessa myynnissä. Tämä Jugo on yksi niistä. Luultavasti tällekin olisi jo löytynyt maahantuoja. Sehän on hinnaltaan hyvin edullinen Jugoslaviassa valmistettu auto, mutta ymmärtääkseni tehtaan kapasiteetti ei toistaiseksi riitä viemään autoa kaikkiin maihin. Suomi saa siis toistaiseksi vielä odottaa näitä edullisia autoja. Ja kuten näkyy, myös halvemmastakin mallistosta löytyy muodikas cabriolet-versio. Frankfurtin autonäyttely, eli IAA, on autoalan perinteinen biennaale, joka toinen vuosi ja aina parittomina vuosina pidetty näyttely. Tänä vuonna esillä oli enemmän autoja kuin koskaan aikaisemmin, ja näyttelyssä arveltiin käyneen noin 1 200 000 vierailijaa.